Jep. Vuokrasinpa tämmöisen Beamerin laitteen testiin. Katsotaanpa, mitä tällä saa aikaiseksi. Ja homman nimihan on semmonen, jos ei joku tiedä, joka sattuu tätä kahtomaan vahingossa, niin tammikuun 27. päivä mulla välilevy räjähti palasiksi tuonne hermojuurikanavaan ja siitä on siis 6 kuukautta sen ajan ollut pois töistä ja diagnosoitu krooninen hermovaurio. Välillä on pikkusen paremmin kävelyjuoksu tai toiminut. Itse asiassa tosi hyvin välillä, ihan semmoisia muutaman minuutin aikoja. Pääosin ei ole toiminut. Sain ystävältä vinkin tämmöisestä laitteesta. Katsotaan mitä tapahtuu. Ja tämä ei ole minkäänlainen maksettu mainos, tämä on ihan aito testi, eli niin sanotusti valmis kokeilemaan kaikkea, että saisi ton kävelykyvyn takaisin. Eilen sain opastuksen tähän koneeseen ja positiivinen kokemus siinä mielessä. Se 3 minuuttia olin maannut tuon maton päällä, niin jaloissa rupesi tuntua ihmeellistä kihelmöintiä ja jännää tunnetta. Ja seuraavan 4 tunnin aikana niin tuli kyllä nestettä läpi ihan kohtuu paljon. Ja sitten vielä yhtenä kokemuksena, niin eilen illalla olisin kello 18-19 välissä testannut ton, niin sitten eilen illalla varmaan puolen yön aikaan, niin hetken aikaa jalka toimi. Ei ollut täysin kivuton, mutta aika paljon vähemmän kipua ja sitten toimi kohtuudella. Tämä olisi nyt tarkoitus sitten ottaa, että on ensimmäinen 2 viikon testiaika, niin 8 minuuttia aamulla, 8 minuuttia illalla ja nyt lähtee tämä aamutesti. Ja kun tämä ei ole mikään virallinen mainosesitys, niin mä saan tehdä tämän just niin kuin mä haluan. Eli täältä löytyy tämmöinen patja, jonka päälle mennään. Ja sitten täällä on tämmöinen keskusyksikkö ja sitten kaikenlaisia vöitä ja muuten. Niin. Tässä on nyt tämä masina päällä. Ja katsotaanpa tästä. Intensiteetti. Alussa pitää laittaa pieni. Ja sitten piti ottaa tuolta plussa pois, takaisin. Joo, täällä on näköjään tämmösiä eri ohjelmia. Oli varmaan oli jotain tollasia. Ei me mennä sinne nyt, me otetaan toi Intensity 8 ja tosta vissiin laitetaan sitten päälle. Eli tää on se koko vartalo setti tässä alkuun. Katsotaanpa. No niin, tämähän on nyt niin monimutkainen laite, että terapiatyökaluksi kai miksi tätä sanotaan. Eli minä laitan tuon masinan tuosta päälle ja pötkähän tähän näin, niin aloita. No niin. Ja 8 minuuttia ja nyt mulla ei tunnu miltään missään. Katsotaan tuntuuko jossain kohti. Elän niin näet. Nyt mä oon ollut 2 minuuttia tässä. Tuolla minun rakkaissa säärissäni. Missä ne on tuolla? Ja mulla jäi tuo pantakin tonne liikkaan. Minun jaloissa tuntuu ihmeellistä kihelmöintiä. En osaa tarkkaan sanoa mitä se on. Niin minä kävin siellä eteläreissulla ja se on vielä nyt raportoimatta. Mutta mulla joku video siitäkin on. Mulla oli hirveän paljon videoita tonne, että pitäisi jonkun editoida, niin en mä jaksa niin paljon editoida. Mutta mulla on varmaan kohta 200 tuntia videoa tästä toipumisesta ja mä luulen, että siitä saisi semmoisen dokumentin tehtyä, että niin moni ihminen, niin moni kärsii. Tosi niin kuin semmoinen unelias olo tulee tässä. Niin. Ei muuten ajattelin, että Pekka tulee varmaan käymään tänään se halvaantunut Pekka ja sitten me jutellaan. Mä kysyin, haluaako se testata tätä ja sitten on mielenkiintoinen päivä huomenna tulossa, niin pitää hoitoiloa
Virpi on tulossa käymään Sodankylässä, niin mä järkkäsin sille tommosen hoitopaikan, missä se hoitaa, niin kraniosakraaliterapia on menossa huomenna ja Pekka menee kanssa. Se on jänskä nähdä, miten se. Minä on käynyt aikaisemmin ja mulla on vain niinku hyvää sanottavaa siitä. Ei se mikään taikatemppu ole eikä taikatemppuja olemassakaan, mutta oma tähän kuntoutumiseen liittyen niin on ollut hermostoa rauhoittava öö, vaikutus. Nyt tämän PMR-laitteen, niin nyt kun tätä aamuilloin kun käytän, niin tähän mennessä minä sanoinkin sille Virpille, että tähän mennessä hoidoista, niin yksittäisistä hoidoista tai näistä, niin se kraniosakraali terapiaa ja siihen sitten se on tehnyt samalla sen, me en tiedä sitä varmasti sitä termiä, mutta minä sanoisin näin, että joku hermorata manipulaatio. Ei se ei ole hermorata hieronta, se on joku muu juttu. Joo, hermomanipulaatio, joku tämmöinen, se on ollut tosi hyvä. Ne kaksi on niinku, ja minä en tiedä mitä muuta se tekee, se on aika pitkä, pari tuntia kestää sen, mutta minä olen sanonut, että se on niinku vaikuttavin semmoinen yksittäinen tai selkeä semmoinen, jos on niin kuin nähnyt sen vaikuttavuuden, semmoisen muutama päivä on pysynyt sen jälkeen, niin se toimintakyky on ollut vähän parempi, hermosto on ollut vähän rauhoittuvampi tai rauhallisempi, motoriikka on ollut vähän parempi. Kivut, en osaa niistä ihan varmaksi sanoa. Mutta nyt tämän PMRin rinnalla niin tämä tuntuu tosi voimakkaalta, tämä, niin kuin, miten mun keho reagoi tähän. Että ja mielenkiintoista nähdään nyt sitten pidemmällä jänteellä, miten tämä menee. Mulla oli eilen muuten oli sama kanssa, kun me tein tän, niin jos unettaa ihan kamalasti. Ja nyt kyllä niinku, me varmaan eilen join tämän käytön jälkeen, niin seuraavan 2 tunnin aikana, siis no olisiko se ollut 1,5–2 litraa ja me olin käynyt, kun tämä kesti silloinkin, niin se olisi 3 kertaa 8 minuuttia. Ennen sitä kävin vessassa. Ja sitten tehtiin tämä, eli se oli se vajaa puolisen tuntia, niin saman tien piti mennä vessaan. Oli niin kuin rupesi niin nestettä tulee läpi ihan huolella. Ja sitten olin käynyt vessassa ja join tietenkin siinä, niin sitten tunnin päästä taas ihan niin kuin huolella. Ja sitten join taas, niin siitä meni joku tunti puolitoista, niin taas ihan niin kuin kiitettävällä. Mutta otetaanpa vielä tuohon alaselkään, tuohon L5 kohdalle tuo yksi annos. Ja katsotaan sitten nukahanko me vai lähdenkö me sitten sorvaamaan. Katsotaan. No niin, sitten tämä viimeinen masinahan on tämän näköinen. Näin. Ja tämä me pistän vyöllä tuohon suoraan tuohon siihen leikkauspaikan kohdalle, missä on se leikkausjuttu. Niin katsotaanpa tämä vielä. Nyt ilmeni semmonen ongelma, että tähän ei ole tehty aikuisille. Tämä on tehty jollekin keskinkasvuiselle tai tommoselle. Tuo vyö on varmaan 70 senttiä tuo pituus. Ei se ihan kyllä minun vyötärö ympäri yltä, että pikkusenhan tuossa vyötäröllä minulla on jotakin ylimääräistä, mutta ei nyt ihan mahdoton kuitenkin. Katsotaanpa, pitää joku toinen vyö kehittää. No niin, mehän tein niin kätevästi, että me hain tuolta kaapista tämmöisen ihan oman vyö ja laitoin sen masinan tuonne. Otanpa saanko mies nää pyllistettyä sen verran. On täällä. Onpas muuten hankala. Tuossa noin on se masina nyt tuolla. Eli nythän mun pitää mennä kyljykselleen makkaamaan, sitten katsotaanpa mitä tapahtuu. Nyt se masina taas nohevasti tunnisti, että siellä on tuo selkäpalikka nyt, tai tuo kohde hässäkkä. Noi, nyt mulla on tää kylkimakuulla mulla on tuolla selkäpuolella toi PMRin selkälaite.
tällä hienolla omalla nahkaremmillä laitettuna. Ja katsotaanpa, mitä tämä sanoo. Raporttia tulossa. Tämähän on sikäli hauskaa testaamista, hauskaa, mutta olen rehellisesti ihan omilla tienatuilla rahoilla vuokrannut tämän, niin ei ole kellekään mitään velkaa, eikä tarvitse esittää sillä tavalla, että no, nyt tästä on hyötyä tai haittaa, tai jos ei minulle hyötyä, niin markkinoille mintimielissä olisi hyötyä. Mulla ei ole sitä painetta tässä, me vaan niin aidosti kokeilen. Ja tietenkin jos tämä osoittautuu aivan hirveän hyväksi, ja sitten tällä videolla on 1 000 000 kahtoja, niin sitten mun täytyy kyllä ruveta kysymään, että kuka maksaa tämän markkinoinnin. Mutta itepä lähit. Ei, kyllähän siinä semmoinen homma on, että jos tämmöistä lähtee kaupallisena yhteistyönä näitä niin testaamaan, niin sen suulla puhut, kenenkä leipää syöt, ja nyt mie syö hommaa leipää, niin omalla suulla mie puhuu ja omalla kokemuksella. Ja sitten se toinen näkökulma kanssa tässä testaamisessa, niin mulla kyllä niin kuin keho ilmoittaa ihan heti, toimiiko vai eikö. Siis sillä tavalla ilmoittaa, että mulla on mittari, joka on äärettömän selkeä. Siinä on 2 asteikkoa. Kipu ja motorinen toiminta. Ja se on hauska, kun minä juttelen ihmisten kanssa, niin kuin eilenkin oli sen keneltä tämä laite on vuokralla, niin se kaikenlaisia portaiden kohdalla ja muuten sanoo, että hei varo, tässä on portaat ja pärjäätkö siellä ja muuta. Ja sitten mulla on sähkömopo mukana, jota me nostelen auton takakonttiin, painaa 32 kiloa. Ei mulla on niinku, joo, nyt se taas rupesi tuo alakroppa kihelmeen. Onkohan mulla sittenkin eturauhasvaiva? Ei tarkempaa raporttia, mutta siis niin kuin, eikä pidä ymmärtää väärin, siis semmoista, no niin. Se on nyt oikeastaan ihan sama mitä mä sanoin, niin sulla on aika omat mielikuvitukset siellä liitämään, mutta siitä huolimatta niin semmoista niinku viatonta kihelmöintiä. Viatonta. Niin, eli mulla on mulla taas jaloissa tuntuu tuo. Kummastakin jalassa menee nyt semmoset aallot läpi. Kun mulla on tuolla selässä joo, aivan selki. Voi hyvänen aika. Tuo on kaikista pienimmällä tämä laite, mitä tämä voi laittaa, niin joo, ja nyt mietin, että nyt juilii tuolta, tuo ei ole kivan tuntunut. Säärestä juilii. Nyt mietin ja muuten mikä kanssa poikin helmeet. Mulla on kohta virtsarakko täynnä. Kävinkö mä just ennen tätä? En käynyt ihan, se on tunti sitten. Nesteet lähti liikkeelle. Joo. Kyllähän tästä jos aito kenttäkoe tehtäisiin, niin hän pitäisi tämän jälkeen kusta pulloa ja hakea tuolta desimittää mitata paljonko siinä. Ehkä on helpompi semmonen mitta-asteikkopullo kuitenkin. Mutta niin, siis kun mulla on pari kertaa siis 1 kerran on selkeästi, se oli sillä Pyhätunturissa, niin hävisi ne kaikki nuo kivut muutamaksi minuutiksi, noin 10 minuuttia. Ja sitten me kävelin ja juoksinkin hetken. Eli ne mittarit nyt, millä mietitään hommaa, niin kun, miksi se on niin vaikea tämän puhelin pitäminen kohdillaan, en tiedä. Onneksi en ole mikään tubettaja. Ei ole tämä kuvanlaatu niin tärkeä. Ei muutenkaan, me ajattelin, että tämä Peemerin kohdalla, kun tämä ei ole mitään markkinointia, niin mie en rupea edes kauheasti leikkeilemään näitä videoita, mie en jaksa kauheasti käyttää aikaa. Minulla on pääasia on se, että me itse saa apua, jos me saan, niin me kerron. Jos joku asia ei toimi, me kerron senkin. Sekin on jännä, että oho, pakarassa. Vähän niin kuin elorhiiret kävi semmonen, joo taas.
vasemmassa, ohohoho. Olisi kyllä mielenkiintoista, oi. Nyt sä tietenkin mietit, että mitä tapahtuu, mutta täytyy yrittää hengittää. Hän kerron kohta. Siis niin voimakkaita tuntemuksia tuolla jaloissa kummassakin, että nyt mulla rupeaa tulee lämmin. Mulla rupeaa joku kohta ottaa paijan pois, sitten me Pekkaasti hikoilla. Ja rupeako suolikin toimimaan sitten? Joo, tää on sillä kyllä hauska, että ei ole maksettuja juttuja. Niin. No, miksi minä sitten kerron tästä? No, joku varmaan ajattelee, että siksi kun on tyhmä. Ihan sama. Me on välillä miettinyt itsekin, että miksi minä kerron tästä. Jos minä sanoisin, että minä teen tätä siksi, että minä haluan auttaa sinua, niin minä sanoisin, minä en ihan niin kuin syvimmiltään usko siihen, että niin kuin, että se ihmisen tekemisen, nyt tuntuu taas reisissä. 20 sekkaa jäljellä enää. Niin mä rupasin kertoa noista jalkatuntemuksista, mutta palataan siihen. Minä en monessakaan asiassa ihan syvimmiltään usko siihen, että ihminen tekee jotakin niin kuin puhtaasti, että hän auttaa toista. Siis totta kai se on tosi tärkeä. Mutta minä esimerkiksi, no nyt se tuli maaliin tuo 8 minuuttia. Tuo 3 kertaa 8, eli 24 minuuttia. Hui. Niin. Niin on miettinyt esimerkiksi myös sitä Pekkaa jeesannut, että mikä se on se juttu. Ei joskus kerron sen tarinan sitten kokonaan mietittäväksi enempää. Mutta mikä se on, niin siis jokuhan siinä palakihtee minua, jotta mie tehee jotakin. Ei ihminen tee mitään, jos ei se palakihe. Ja sitten meillä ihmisillä on varmaan vähän erilaiset jutut, että mikä palakihtee sinua ja mikä minua ja mikä tuota. Mutta se, että tekisi pelkästään sen takia ikään kuin, että joku, oi. Tämä on harvinaista, että minä en pysty puhumaan. Se tuntuu kropassa niin vahvasti. Eli tuo kone sammui, niin mä tunnen senkin hyvin vahvasti. Semmoiset aallot menee tuolta kropan läpi. Niin, ihminen, mä mietin, että miksi minä sitä Pekkaa autan, niin jotakin, mä oon miettinyt yksi asia on varmaan se ainakin, että kun mä olin silloin sairaalassa leikkauksen jälkeen, niin musta vaan tuntuu jotenkin, että minä tunnen, että me ei jää yksin. Se oli varmaan semmoinen, mä oon sitä pohtinut paljon ja asiantuntijoiden kanssa miettinyt tätä hommaa, niin minä olen mielenkouluttaja ammatikseni, sotilaiden mielenkouluttaja, mutta minä tarvin itsekin omaa mielenkäsittelyä ehdottomasti niin sparraajaa, terapeuttia tai psykologia tai työkavereiden kanssa, kenen kanssa tehdään yhteistyötä, niin käydään monesti näitä eri kuvioita läpi. Niin. Se sairaalassa minä koin jotenkin tunsin, että minä olen jäämässä yksin tämä asia. Eli kokemustahan mulla ei vielä silloin voinut olla, koska eihän me nyt sairaalassa ollut yksin. Kyllähän siellä niinku aivan hyvä hoito olikin, vaikka se alako nyt meni miten meni. Ehkä siitäkin joskus myöhemmin lisää sitten. Minusta tuntuu, että se ei mennyt niin kuin sen olisi pitänyt mennä, koska mulla oli tuo iso välilevytyrä ja iso sekvesteri, arviolta 2,5 senttiä tai pari senttiä. No tekoäly kahtoi noita kuvia, niin se sanoi, että 28 milliä pitkä ja
paksuimmasta kohdasta kuin 8 milliä, ja semmoinen pala oli tuolla hermojuurikanavassa. Sitten pienempi. Melkein nikaman korkuinen pala, se näkyy magneettikuvasta. Niin minähän en siellä sairaalassa voinut ikään kuin vielä aktuaalisesti kokea, että on jäämässä yksin, vaan se on ollut pelko. Ja mistä se pelko tulee, niin sehän tulee niin kuin eletystä elämästä tai jostakin. Ja se ei tässä hetkessä niin kuin, todennäköisesti niin kuin tämän hetken elämä ei ole se, joka tekisi sen tai siitä niin kuin, tavallaan, vaan se on joku kehityksellinen trauma tai juttu. Ja sitten me on itse niin kuin auttaja, rinnalla kulkija ja ammatikseni. Niin se on varmaan ohjannut sitten se minua niin kuin sellaiseksi, että kun itse niin kuin haluaa sitten tukea, tai on niin kuin, itse saa siitä, että toisille tehdään sitä, mitä kaipaisi, että itselle tehtäisiin. En tiedä, ehkä se voi olla tämmöistä. Ja sitten tavallaan nyt näkee toisessa ihmisessä sen, että tuo tarvii apua, niin sitten minä autan sitä, koska minä ikään kuin elän sitten uudestaan sitä, että näin minä haluaisin, että minulle tehdään. Se voi olla yksi, en tiedä. Mutta joo, tämä piti olla Bähmerin testi eikä mikään syvä psykologinen luento, niin enkä minä mikään psykologiikaan ole, niin jätetäänpä tuo aihe tuohon. Eli tämä Bähmerin testi nyt on tämmöinen sekalainen sikiö, siis avointa palautetta tämä idea-ajatusta tästä. Ja ne on vähän pitempiä videoita, me laitan YouTubeen näin, koska emme jaksa ottaa leikkireen näitä. Insta tekeminen on työlästi, kun lyhyen aikaan pitäisi saada niin paljon. Tämä kokemus vahvistaa sitä, mikä eilen oli, eli se oli hyvin niin kuin kehollisesti voimallinen kokemus, kihelmöintiä, mitä se onkaan, eri lämpötiloja ja näin. Genitaalialueet vahvasti tuntuu, jalat tuntuu tosi vahvasti. Neste lähtee liikkeelle todella voimakkaasti. Mulla on niin kuin nyt pitää lähteä vessaan ja sitten tuntuu, että ei pelkästään neste, vaan myös sitten vähän tuo niin sanotusti paksumpi tavara, eli niin sekin. Eli suoli taitaa ruveta toimia paremmin. Ja se, että noin 3 minuuttia siitä, kun laite on laittu päälle, niin mä tunnen, että nyt jotain tapahtuu. Mutta nyt tänään mä tunsin myös erittäin voimakkaasti, kun laite sammutettiin. Että on aika huisi. Kohta mä lähden tästä ulos. Tai ehkä talliin sorvaamaan, katsotaan. Monestikaan nämä päivät ei mene sillä lailla, kun on miettinyt, mitä tekisi, kun sit vaan niin kuin ei jaksa ja voimat vähän niin kuin menee läpi, niin sit pitää levätä. Kipu vie voimia tosi paljon. Mutta seuraavassa mä sitten illalla otan toisen annoksen. En tee joka kerta, enkä joka päivä tästä raportoi, mutta niin kyllä mä muutaman kerran 2-5 kertaa viikossa palataan.